Moi. Kissahan lakanoissa. Nyt kello on... Kello on enää. Jota ei tarvii kysyä. Ei vittu. Kello on... Kello on 1:07 yöllä. Ja meitä väsyttää mun kaverin kanssa, jota ei nimellä mainita mun YouTube-kanavalla. Mutta mä sanon niin. Sano vaan jotain. Pioneri. No. Joo, meitä vähän väsyttää. Tai no ei meitä väsytä. Tai no, ei sitä voi silleen sanoa, että meitä ei väsyttäisi, mutta joo. Joo. Tämän videon aiheena on Pupu Jussi. Pupu pienoinen on hienoinen. Pupu pienoinen on pienoinen. Pupu pienoinen on pupu pienoinen. Pupu pienoinen. Pupusta mäke. Pupu pienoinen on hienoinen. Nyt joo, meitä vähän väsyttää. Vai väsyttääkö? Mikä on? Kaapo. Ei sano kertoa nimeä, mutta jos. Ei se mitään. Sä voit kyllä puhua, mut joo. Pioneri. Joo, mut mikä on väsymysasteikko? Pioneri. 1:10. No. Eikö sano ihan oikeesti 1:10, mikä on väsymysasteikko? 10 on iso ja 1 pieni. Mun on ehkä Iksi. mulla on ehkä 3. Pioneri. No, pioneri. Yksi like on yhtä kuin 1 nallapehmo teille. Jos te laitatte, se joka laittaa tykkäyksen tälle videolle, niin saa tälle tämän nollan karhun. No niin, näyttää karhu. Se on tällainen panda, jolla on päästä olla ja rinkula, mistä voi nostaa tyyliin näin. No, pioneri. Miltä se maistuu? Kanarialainen munkki. Hyvältä. 5/5. Mitkä on Arttu sinne mielipiteet? 5/5. 5/5 pioneri. Pioneri. No pioneri. Joo, mut se joka laittaa tykkäyksen saa tolleen. Ja tällainen kissapeito. Hyi vittu, tää on kyllä. Vitsi siis, ei saa käyttää rumaa kieltä. Piip. Laitetaan tohon sellainen piip ääni. Okei, mä jaksan. Mä vedän sua nenästä. Mut kyllä mä ehkä. Pioneri. Pioneri. Okei, joo, tää video loppuu tähän. Moi, kattokaa tää video loppuun asti, jos jaksatte. Ei kun ihme, että ootte edes täällä enää, mut joo, hei hei! Hei hei!